Että se jännittyi heti käsin. Ja se oli aivan tarpeellista. Niinpä. Ja sitten kato, niin syksyllä se putosi kuutelen, kun se ratsastettiin niin hyvin eteen, niin se olikin vähän ahas se viikko. Mikä muu se sitten putosi? Se tuli 8. Oliko se melon? Niin, mutta että siinä kävi kouluttaa. Joo, eli tuo kuuroisikor. Mulla käydä kaikki. Kyllä on se näyttää hyvältä. Joo, sehän yllättävästikin. Nythän se ei jähnettynyt niinkä pikkarallissa. Ei, se etenikin. Niin, ja sitä pääsi ratkaisuun. Se oli niinku silleen vahinko semmoinen jännittyy, kun oli kuitenkin, että mies niin kun se lähti ihan ite se hirvetä vauhtia. Sarja Lehtonen oli Niin, ja se ei kuitenkaan sä oot mennyt liian lujaa, se oli nyt tosi hyvä lauta. Melkein niin se on parhaantaa. Se oli rullaten ja sitten ja rullaisi jatkuu. Ja nyt oli semmonen hyvä lauta. Luotukset ei haittaa yhtään. Se oli nyt tavoite kaikki pääsi Älä...